Ville Galle mikissä, tikissä. Aamulla taas Morgan Limanen kulli. Pitää olla ballsi, niinku pippeli. Stadikka päällä, tää on vaan jotain paskaa musiikkia. Ylipaino ei oo ylilatta. Lapsi mä panen hyllyllä. Muista kun rupeet rukkailee, että ei sovi surkelee. Ei oo paja, eikä paskaa. Jos et vedä dopey facei, niin vedä perseeseen. Sissedessä suus ei pärjää ilman vitamiineja, epilepsia. Tulimme katsomaan, miten ihmiset reagoivat, kun hieroin kynäpääni. Hieroisitko tätä hammastahnaa hampaisi, jossa tunnet hampaita? Ja nyt juo vähän vettä. Nyt anteeksi, juon vettä. Sus. Kat. Tulimme katsomaan. Tervetuloa Itä ja Itä-siis. Täältä se lähti jo, täällä se uutuumas. Mä reppaan niinku Lilon bitch. Nyt tiedät mitä saat, so HK. Voin ylpeänä kutsua stadiksi, siksi leimasin kylkeeni KKK. Joten vitut. Mä näytän sulle keskaria. Onks me paskaa vai mitään, ne muot pikuna. Mäkin muutin takas puro.